Joo, iltaa vaan, eli iltaa vaan tästä, ja se on oikein kovasti iltaa. Kellohan meillä rientelee täällä jo ton verran sen. Täällä jo 8 ilta huipentuu ja tollaista, että otetaan toi valo pois tosta. Noin, eli kello meillä rientelee täällä 8:00. Yleensä mä en ilta 8 aikaan, 8 jälkeen enää mitään napsaan naamariin, mutta nyt poikkeuksellisesti mä ajattelin joku pienen tämmösen aukkaan naamari. Mä oon tässä makkaraa, italian salattia ja raijuustoa pikkusella laitetaan tuohon joukkoon, niin kyllä niillä tää lähtee tää. Ilta vielä tästä, ilta on vielä nuori, melkein kun sanotaan, eli tämmössä, niin kyllä tässä pärjäillään sitten, niin tämmöset vedetään naamariin. Yleensä mä en kuuden jälkeen yritä olla pitämättä, etten syö mitään. Nyt kun tässä ryypiskelee, niin se ei haittaa, kun ryypiskelee, niin silloin voi vähän syödäkin samalla, kun ryypiskelee, niin se ei haittaa mitään. Ei tässä muuta sen ihmeempää, niin käydään tuossa ulkona. Ei tuu paljon vettäkään. Onneksi vesisade on loppu. Paitsi nyt se alkoi taas sataa. Hetki sitten ei tullut vettä. Nyt taas alkoi hirveä sade meinaan. Nyt taas alkoi tuuleen ja sataan siihen malliin, että ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tänne.